Morjes ja tervetuloa Kalin tutorialiin, miten ladataan bhop script. Ehkä ekaksi sun pitää meet nettiin, sit sä etit sieltä kolme rd era 3 eli tällainen thirdera.com. Meet sinne. Sitten sä meet täältä näin download. Täällä ylhäällä lukee. Sitten sä otat tän ylemmän. Tässä lukeekin, että download for Counter-Strike show se LSS, CSS. Niin. Elikkä sä lataat sen. Mä en nyt aio lataa sitä tänne. Voin mä lataa sen. Mutta siihen tulee tämmönen addons juttu. Sä aukaset sen. Ja sit siellä on tämmöset kaksi tiedostoa. Siellä. Sä voit vaikka siirtää ne tohon työpöydälle. Sitten sä teet text-failin. Ihan normaalin, vaikka notepad tai ihan mikä vaan. Sä pistät sen nimeksi lss.text. Noniin, nyt se on tässä. Sä kaksosklikkaat, sit sä kirjoitat tänne ihan mitä vaan, niinku mulla on helvetti. Eli kun mä kirjoitan helvetti konsoleen, niin silloin sit tulee niinkun, siellä näkyy, että se on komento. Sitten kun sä oot ne tehnyt, sä teet tähän vaikka tähän työpöydälle addons kansion. Jos sulla ei oo sitä jo tuo C-Strike. Elikkä computer, system C, program files. Sitten etit täältä Steam apps, Pikuts, Counter-Strike Source, C-Strike. Sitten no mulla on täällä jo addons ja täällä on nää. Tässä on tää helvetti. Elikkä kun sä oot nää tehnyt, sä siirrät nää tonne. Nyt ne on täällä. Ja nyt sä siirrät sen addons-kansion tähän C-Strike-kansioon. Ja se on nyt siellä. Joo. Seuraavaksi sun pitää tehdä sä teet hankit täältä notepad, eli muistion. Otat sieltä vaan sen. Sit sä kirjoitat siihen vaikka tällain no mä voin pistää sen tollain isolla font. Niin te vaikka näette. Elikkä bhop run bhop.lua. Tommotteen teet run bhop sulussa 5. No niin, ton pistätte siihen tänne. Sitten pistätte file, save as, eli tallennaa johonkin. Siis sä pistät täältä, täällä on tää minkälaiset tiedostoksi, all files, kaikki tiedostot. Sitten sä pistät sen nimes vaikka bhop.lua. Sä seivaat sen vaikka siihen työpöydälle. Ja nyt näette, se on täällä näin minulla. Ja kun mä klikkaan sitä yhden kerran, tohon tulee lukeen kohta. Tuo lukee type, luo file ja niin edelleen. Sä teet uuden kansion. Oho, en mä tommosta halunnut. Niin. Ja sen nimeksi luo. Se on semmonen mihin sä pistät ne kaikki luoskriptit. Joo, elikkä sit sä meet tai siirrät tän bhop.luan sinne luokansioon. Niin kuin näette, mulla on täällä, tässä mulla on VH,
Ja tässä mulla on B-hop. Ja se on ihan sillain, että niistä ei voi saada väkkejä. Paitsi jos sulla on siellä jos sulla on Source TV siellä servulla ja sä käytät niitä silloin, niin silloin sulla on mahdollisuus saada väkit. Eli en suosittele käyttämään sitä. Sitten sä siirrät sen luvatiedoston tänne C-Strike-kansioon. Suljetaan nyt toi tuolta vaikka, poistetaan noin vaikka tosta. Ne meni sinne. Ja nyt kun ne on täällä, sulla pitäisi olla tämmönen täällä. Ja luossa sulla pitäisi olla tää yksi vaan täällä. Se voi olla erilainen, mutta siinä pitää, kun sä klikkaat yhden kerran, siinä pitää lukea se, että ne tuo alhaalla lukee jo, että se on luo-file. Niin, se pitää olla luo-file, että se toimii. Nyt sä menet vaan Source, eli Counter-Strike Source. Käynnistät se.